Minä olen Esa Kims ja tehnyt tämän tyyppisiä kunnossapitotöitä koko elämäni ja aina siitä löytyy uusia mielenkiintoisia puolia ja onnistumisia tulee, kun huomaa löytää jonkun vian ja saa sen korjattua. Ja parempi onnistuminen on, jos hoksaa, että tällä tavalla se ei enää uusiudu, se kestää vielä kauemmin. Sieltä se koostuu se mielenkiinto. Järjestelmää valvoo sitten omat tietokoneet, jotka on kytkeytynyt siihen koko ajan. Se on niin kuin yksi työkalu, että kirvesmiehelle se on vasara ja meille se on läppäri monesti. Kyllä tuollainen tietotekninen taito jonkinlainen on syytä olla. Meillä menee silleen se perehdytysjärjestelmä, että täällä ei niin kuin yksi yritä perehdyttää koko järjestelmää. Siinä ei ole mitään mahdollisuuksia, vaan me tiedetään, ketkä niin kuin osaa jonkun alueen kauhean hyvin. Meillä on moni henkilö, joka perehdyttää yhtä, joka tulee sisään. Se, että kun me lähdetään ulkomaille hommiin, niin siinä luodaan aina pikkusen yhteyksiä, sitten on semmoisia face-to-face kontakteja vähän sitten ja opitaan tuntemaan. Toi oli pätevä siinä hommassa. Niin se ehkä se tiedon siirto on monesti niissä projekteissa on se aika se paras anti ja hieno anti, että saadaan siirtymään tietoa silloin, vaikka me ollaan menossa tekemään jotain fyysistä hommaa. Se on varmaan se monipuolisuus on varmaan se tämä homman suola, että ei ole kyllä niin kuin kahta samanlaista päivää. Miksi Witronilla mun mielestä on hyvä olla, niin tämä on semmoinen pitkäjänteinen yritys ja samalla koko ajan kehittää uutta ja on hyvin innovatiivinen. Siinä on monta hyvää pointtia, miksi olla Witronilla.